Tämä on Extreme Studio. Tervetuloa tänään vieraaksi Tako Hjelt. Kiitos. Niin aloitetaan ihan heti siitä, että mitä sääripäitä elämässä on ollut? Onko elämäsi ollut ekstriimiä? No näin voisi sanoa, että mä oon elänyt lapsuuteni turvatussa kodissa. Mulla on vanhemmat edelleen naimisissa ja mulla on isoveli ja pikkusisko. Mulla oli hyvin turvallinen lapsuus ja tykkäsin kalastella ja käydä sienessä. Mutta sitten koulukin meni ainakin 4. luokkaan, ehkä 5. luokkaan asti ihan hyvin. Joo. Tietysti en tykännyt koulun käynnistä, mutta se meni siinä mun elämän ohessa. Ja siinä 11-vuotiaana sitten mua alkoi kiinnostaa päihteet. Joo. Ja kun mä vedin ensimmäiset kännit, niin mä rakastuin alkoholiin heti. Se oli siinä 11-12-vuotiaana. Ja miksi mä siihen rakastuin oli se, että mä kattelin itseäni vanhempia kundeja. Ne oli jotain 16-vuotiaita. Broidilla on 3 vuotta musta ikäeroa ja se liikkui niiden kanssa. Ja mun kaverit sitten sekoittu siihen porukkaan ja ne joi kaljaa ja siellä oli kauniita vanhempia naisia ja, tai tyttöjä, hän ne vielä siinä iässä oli. Mutta se elämä alkoi kiinnostaa. Ja sinne mä sitten änkesin väkisi kavereiden kanssa ja ne antoi sitten pohjia. Ja se oli kiehtovaa se elämä ja mun veljeni ei halunnut mua siihen porukkaan. Se oli semmoista varmasti suojelua. Ja se tietysti tuntui musta pahalta, että silloin kun broidi oli paikalla, niin mä en saanut olla siellä. Ja se, että no, tämä tapahtuma sattui mua niin paljon, että se vaikutti mun koko tulevaisuuteen. Et kun isoveli ei halua mua siihen porukkaan, missä mun kaverit liikkuu, niin se mä aloin rakentaa muuria mun sydämen ympärille. Ja se sitten vaikutti ihan jokaiseen mun ihmissuhteeseen ja tuleviin naissuhteisiin. Ja jos ajatellaan, niin varmaan joku särky jollakin tavalla, niin kuin jotenkin niin kuin jonkun päätöksen sä teit niin justiin nuorena poikana. Mikä, niin kuin, mitä mä en halunnut tapahtuu enää rakastaa. Enkä ottaa vastaan rakkautta, koska mä pelkäsin, että mua satutetaan, että mä menetän sen ja mä vaan kärsin. Ja ensimmäiset naisystävät, tyttöystävät, mä tykkäsin hirveästi olla tyttöjen kanssa, mä olin enimmäkseen niiden kanssa. Mulla oli paljon tyttöystäviä, kenen kanssa mä liikuin, mä olin joskus vaan ainoa kundi siinä. Mutta mä en uskaltanut rakastaa, enkä mä uskaltanut antaa niiden rakastaa mua. Ja sitten kun mä aloin seurustelemaan, niin ne aluksi ei tietenkään ollut kovin pitkiä eikä kovin vakavia, mutta iän karttuessa ne tietysti vakavoitu. Ja mitä vakavammaksi ne tuli, sitä enemmän mä haluin antaa ne naiset pois multa. Koska se satuttamisen pelko oli käsin kosketeltavaa ja mä en halunnut tulla satutetuksi. Ja miten kun sä kerrot, että sulla oli niin kuin hyvät lähtökohdat niin kuin kodista, että niin kuin jotenkin sä olet kokenut kodissa rakkautta vai missä kohtaa tavallaan, miten tämä kulminoitu sun elämässä, että jotenkin koet, että nyt mä otan etäisyyden tähän, että mä en uskalla. Miten tämä tapahtuu? Se, että mitä sä itse, niin kuin, mikä olisi se syy? Se, että kun mä tutustuin alkoholiin ja mä rakastuin siihen heti, niin siinä tuli sitten myös se maski. Että piti alkaa esittää jotain muuta, mitä mä en ole. Jotenkin sä niin kätkit oma itse siinä kohtaa. Joo, se muuri, sinne muurin taakse kätkin sekä sydämeni, tunteeni että itseni. Mä en enää ollut oma itteni. Ja tietysti se, että ollaan päissään, niin jo muuttaa ihmistä hirveästi. Mutta myös se, että piti alkaa esittää jotain, muutti mua ja sitä, joka mä itse olen. Ja hyvin nopeasti, kun mä siihen alkoholiin tutustuin,
niin ehkä jo seuraavana vuotena, 12-vuotiaana, tuli amfetamiini mukaan. Ja kun mä ensimmäiset piikin iskin, niin se oli, sanoin kaverille, että anna mieluummin liian vähän kuin liian paljon. Ja sieltä tuli niin paljon, että mä olinkin maailmanomistaja. Ja mä halusin, että koko maailma tietää sen. Ja se tuntui tosi hyvältä ja rakastuin siihenkin heti. Ja sitten mentiin viikonloppupäihteitä käyttäen, kesälomat, hiihtolomat. Ja yhä vaan syvemmälle. Koko ajan syvemmälle. Ja sitten siihen tuli ne muutkin lieveilmiöt. Piti alkaa jostain saada sitä rahaa, että kun kama ei ole ilmasta, eikä alkoholi. Niin sitten mentiin ja alkoi näpistykset ja kotoa vietiin rahaa ja valheet tuli joka päiväiseksi. Ja valhe oli hyvä kaveri, koska sen kautta pääsi hyvin pitkälle, selvisi niistä jutuista. Ei tarvinnut puhua totta, koska valhe oli se, millä joka asiasta pääsi luistaa. Poliisit tuli tutuksi ja kuulusteluissa, kun ei voi puhua totta, muuten sä oot vasikka, niin myös niistä luisteltiin valheilla. Ja se maailma, kun on valheen maailma, niin se on, siellä ollaan syvällä, eikä ole muita vaihtoehtoja. Ja miten niin kuin, miettii monesti se, että mistä alkaa semmoinen luisuminen, niin kuin, tulee vääränlainen kuva esimerkiksi päihteen, niin totta kai nuori ihminen ei voi tietää, mitä ne on. Niin voi tulla just, että miten sulla tapahtui tavallaan se, että sä koit, että hei, ne vois antaa jotakin. Niin kuin, tiedän monia kavereita, jotka on mulle kertonut, että päihdevalistuksessa niin on vaan kahtunut, että tota mä ainakin käytän ja tota mä ainakin käytän, että ei ole tepsinytkään se, että hei, kerrotaan, että ei tämä anna mitään. Minkälainen kuva sulla tavallaan oli päihdemaailmasta? No, vetikö se sua puoleen? Kyllä veti ja hyvin voimakkaasti. Niin kuin mä sanoin, kun mä alkoholiin tutustuin, niin mä ihannoin niitä kavereita. Ne oli mua vanhempia ja ne oli viisaampia ja rohkeampia. Ja se veti mua puoleensa ja sitten huumekaverit, niin ne pukeutui eri tavalla kuin ne, jotka ajoivat mopoilla ja dokas vaan. Niin niillä oli erilainen pukeutumistyylikin ja se kiehto. Se kiehtoi paljon, se oli salaperäistä. Ja sitten kun sai tietää vielä, että ne tekee jotain, joka on laitonta, kun alkoholi oli kuitenkin laillista, niin sinne oli päästävä. Oli ja äkkiä sinne meni. Kielletty hedelmä tai joku, mikä houkuttaa. Joo, ja se salaperäisyys, se oli, kun se on hyvin salaista se toiminta, niin kun siihen liittyy niin paljon vielä enemmän valheita. Ja Se oli hyvin kiehtovaa ja sitten se, että se on varmasti pahaa ja kiellettyä. Paha on kiehtonut mua aina. Ja jos nytkin joku nuori katsoo tätä, niin voiko niinku tiivistää, että no, mitä se todellisuudessa sitten on? Mikä on se kupla, mikä näyttää niinku hyvältä ja joku salaperäinen maailma, niin mitä sieltä jää käteen, niinku, jos ihan sokerina pohjalla nopeasti vastaisi? No se, mitä mullahan alkoi se luisuminen siihen maailmaan, että mä lähdin käyttää kamaa ja jo 17-vuotiaana mä lähdin pois kotoa. Ja sit mä olin 15 vuotta kadulla. Mulla oli aina paikka mun vanhemmien luo mennä, mutta se vaati sen, että mä olin selvinpäin. Ja sitä mä olin hyvin harvoin. Ja tää elämä syö ihmistä. Asunnottomuus ei ole ilmasta. Joka yöksi, kun sä joudut hankkimaan asunnon ja katon pään päälle, niin se maksaa jotain. Ja se oli se viinakassi tai huumepussi. Ja se oli sitä pelkoa, että tänä yönä ei ehkä ole sitä kotia, mihin mennä. Mutta mulla on paljon kavereita ja yleensä oli se. Ja kun 15 vuotta kadulla on, niin siihen katuelämään tottuu. Ja mä olin jo aika nuori kuitenkin, kun mä sinne lähdin, niin mä sopeuduin sinne. Mä olin kuin kalavedessä. Ja mulla oli paljon kavereita, jotka siellä kadulla oli. Ja siellä sitten tutustuttiin toisiin kavereihin. Ja kehenkään et voinut luottaa. Ja siellä oli hyvin yksinäistä. Ja kun mä
Mä oon ollut aina uskossa, mutta mä en ole koskaan uskonut uskovani. Ja mä rukoilin matkalla, puhuin kavereillekin Jeesuksesta ja oli semmoinen syksyinen sateinen ilta, pimeä ja oli hyvin surullinen mieli ja ei tiennyt mihin pääsee. Ja se oli rankkaa aikaa ja muistan kun siitä ajoi bussi ohi ja siellä oli valot siinä bussissa. Ja mä katsoin ja se bussi oli täynnä ihmisiä ja mä tajusin, että ne kaikki on menossa kotiin. Siellä on joku vastassa. Ehkä iloinen koira heiluttaa häntää, aviomies tai vaimo, perhe. Niillä on ruokaa pöydässä ja ne pääsee peiton alle yöksi. Mut mulle ei ole sitä. Se sattui mua tietysti. Ja siitä jäi sellainen elävä muisto muhun. Ja se ajatus, ikävä, ikävä johonkin, jota mulle ei ole. Ja se ikävä johonkin, jota mulle ei ole, oli ikävä johonkin normaaliin. Ja mä en tiennyt, miten mä sen saavuttaisin. Mä aloin kaipaamaan, kun mä uskon uskovani, niin mä en osannut turvautua Jeesukseen. Joten mä aloin haikailemaan semmoista, että jos joku nainen mut täältä pelastaisi. Että jos mä saisin rakastua johonkin työssäkäyvään ihmiseen, naiseen, ja se pelastaisi mut täältä. Mutta se ei mennyt onneksi niin. Vaan mä 6 vuotta sitten lopetin alkoholin juon, niin mä sain 6 haimatulehdusta 2 vuoden sisällä. Ja mä olin koko ajan käyttänyt kamaa siinä. Ja nyt kun alkoholi loppui, niin huumeet tuli vielä rankemmin mun elämään. Ja mä aloin kuulemaan ääniä. Ja se oli hyvin tosi rankkaa se. Mä pelkäsin hirveästi. Ja ensin mä luulin, että ne on ihmisiä jossain 100 metrin päässä, että mä vaan kuulen niiden äänet. Tää on jostain syystä kuulen, joka on mahdotonta. Mutta sitten mä aloin kuulemaan niitä kotona ja mä aloin ajattelemaan, että ne on naapureita. Mutta sitten mä kuulin sekä kotona että ulkona niitä ja mä kelasin, että hitto, nämä on kyttiä ja mua seurataan. Ja se pelko oli käsin kosketeltavaa. Mutta kun ne alkoi sitten arvostelemaan mua, mitä mä teen, paljonko mä pistän rasvaa leivän päälle, miltä mä näytän, niin mulla tuli mieleen, että nämä on henkiä ja nämä mua kiusataan. Ja sitten se pelko oli tosi paha. Ja sitten yksi pääsiäinen 2 vuotta sitten, mä menin seurakuntaan, pyysin apua, mä tein uskonratkaisun ja sieltä lähdin katkolle. Ja sitten mä sain kokea ihmeen, multa otettiin vierotus 33 vuotta, käytin kamaa tai päihteitä. Ja mä en joutunut kokemaan vierotusoireita. Mä olin siinä välissä vankilassa, mä olin korvaushoidossa Subutexissa ja multa vietiin myös halu vetää kamaa. Ja tää kaikki uskonratkaisun jälkeen. Tapahtuiko kaikki siinä hetkessä? Se oli, kun mä hain sinne katkolle, mulla oli semmoinen ajatus, että nyt on tie auki taivasta myöten, eikä koskaan takaisin. Ja niin siinä kävi. Ja mut vietiin siis se kaman himo, sen tarve kokonaan. Mut vietiin pornoriippuvuus, amfetamiini on huume, jossa seksi on yksi moottori. Miksi sitä vedetään? Ja se on tietysti ihmeellistä kokea ihme. Ja se antaa tosi ison potkaisun uskon elämälle. Ja se on. Jotenkin, kun kuuntelen, niin tämä sun kertomus niin lähtee siitä, että jotenkin sä et uskaltanut ottaa vastaan rakkautta, eikä niin pystynyt. Ja jotenkin sä korvasit kaikella muulla. Niin, että sä rakastut tavallaan päihteisiin, jollakin sä korvasit sitä niin kuin rakkauden kaipuuta, niin nyt kun sä rukoilit, niin koitko sä jotenkin, että jotakin sun sydämessäsi, pystykö tälle alueelle tulee jotakin muutosta? Että nyt kohtasitko sä sitä, kyllä, että sä pystyt ottaa vastaan rakkautta? Joo, mä oon niin kuin ollut koko ikäni uskossa, mutta mä en ole uskonut uskovani. Ja kun mä tein uskon ratkaisun ja sain kokea ihmeen ja kun mä siis kuulen nämä äänet ja uskon niiden olevien pahoja henkiä, niin mulla oli yleisö,
joka ei halunnut mun rukoilevan. Ja kun mä menin ensimmäisen kerran polvilleni ja rukoilin, että Jeesus, näytä mulle tiet ja täytä mut pyhällä hengellä, mä haluan olla sun soturis. Ja kun mä pelkäsin näitä henkiä, mä tartuin tähän pelastusrenkaaseen ja sanoin niille, että te ootte täällä jotain tarkoitusta varten ja tää johtaa johonkin. Te ette ole täällä turhaa. Ja tästä pelastusrenkaasta mä pidin kiinni kaikissa niissä peloissa. Ja mä sanoin hengille, että mua kohdellaan kovalla kädellä, mutta silkkihansikkain. Se oli myös se ajatus, joka mua kantoi kaikkien niiden pelkojen läpi ja epäilysten. Ja kun sanotaan, Raamatussakin sanotaan, että niinku pelko on rakkauden vastakohta. Jotenkin tai niinku valtavat, jos sulla lähti, että eka sä suljit sydämessä rakkaudelta ja sen jälkeen sä menit niinku pelkoihin, tuli pelot ja sitten niinku sieltä ulos pääsy kokee niinku leipoa ja rauhaa Jumalassa, niin tämä ei ole helppo. Ei tie. Ole helppo. Ja mä koen sen niin, että Jeesus särkee meidät ensin. Ja mä koen, että mut on särjetty täysin sirpaleiksi. Mä olin niin kovissa peloissa ja epäilin kaikkea. Epäilin omaa mielenterveyttä, naapureita, vanhempiani, kaikkea. Pelkäsin Suomen ja maailman rauhan puolesta. Ja kun sitä pelkoa oli niin paljon, että mä en mistään saanut apua. Joo. Mun oli turvauduttava Jeesukseen. Ja mä pari yötä kävelin kesäyöllä koiran kanssa ja rukoilin. Rukoilin vaan ja kävelin. Ja sieltä se apu sitten tuli. Ja oli tullut jo, mutta mä en vaan ollut huomannut sitä. Ja se on hieno kokemus tulla särjetyksi. Ei silloin, kun on särjetään, vaan kun eheytetään. Että sitten alkaa huomaamaan, että tämän kaiken mä tarvitsin. Ja nyt voisi, mua kiinnostaa kysyä, niin kuin todella kiinnostaa, että pystytkö sä nyt ottaa vastaan rakkautta tai rakastaako nyt joku sua? Pystytkö sä nyt rakastaa toisia? Joo, mä oon oppinut olemaan onnellinen. Ensimmäistä kertaa elämässäni mä rakastan jotain muuta kuin itseäni. Mä rakastan mun läheisiäni, mun vaimoa, mun vanhempia, siskoa ja veljeä. Mulla on vaimo, jonka kanssa mä olin käyttäjänä naimisissa. Me mentiin vankilassa naimisiin. Ja kun vaimo tuli uskoon vankilassa, niin se oli muuttunut aika paljon ja me erottiin. Tästä on kymmenisen vuotta aikaa. Ja kun mä tulin uskoon, mä löysin mun entisen vaimon seurakunnasta ja me mentiin naimisiin. Aika hieno. Joo, mutta meidän tarina on sitten vähän erilainen. Kun me mentiin naimisiin, niin meillä alkoikin riidat. Me asutaan edelleen erikseen. Ja kun me kumpikin koettiin, että tämä on Jeesukselta tämä meidän suhde, niin me ymmärrettiin, että nämä riidat tulee henkimaailmasta. Että meitä hiotaan nyt yhteen. Ja meidän avioliitto, joka oli vasta alkanut, pistettiinkin pirstaleeksi jo alussa. Ja sitten sitä alettiin korjaamaan. Ja kovien vastustusten kautta me ollaan alettu tulemaan toimeen keskenämme. Me emme enää riitele esimerkiksi, kun me soitetaan toisillemme. Se oli aikaisemmin, se oli pelkästään sitä. Nyt meillä on yksi päivä viikossa, kun me vietetään se toistemme kanssa. Ja arkisin silloin, kun huvittaa. Kun on aikaa. Mutta me ei voida vielä asua yhdessä. Ja me koetaan se niin, että tämä on Jeesuksen tahto. Jos ajattelet, että jos sun tarina, niin kuin elämän tarina on mennyt, että tietynlaista sydämen tason sulkeutumista ja sitten rikkinäisyyttä, että on osannut ottaa rakkautta vastaan ja sitten päihteisiin ja rikoksiin ja vankilaan ja kaikki kipukohdat ja sitten päihteiden käytön tai niin kuin korostui se huumeiden käyttö, niin siinä kohtaa tuli niin kuin näitä ääniä, näiden kanssa taistelu. Sulla on raskas tie, niin kuin vaikea mennä. Sä et kaikessa pysty niin kuin ymmärrykselläkään niin kuin asioita auttamaan, mutta sä oot tässä pisteessä ja sä rukoilit Jeesusta ja Jeesus vapautti sut päihteistä. Ja ajattelet, että okei, joku vastaavallinen ihminen, joka nyt painii omien ongelmien kanssa, niin mitä sä haluaisit niin kuin hänelle sanoa?
jos hän taistelee erilaisten ongelmien kanssa? Vaikea lähteä tässä nyt heti, mitä mä haluaisin sanoa, muuta kuin sen, että jos on kaipuu Jeesuksen luo, niin rukouksella sä sen tien löydät ja Jeesus kutsuu sua, jos sä kaipaat sinne. Et jos sä haluat vastauksia, niin se on niin helppoa, kun vaan pistää kädet ristiin ja pyytää Jeesukselta apua. Kun mä aloitin rukoilun uskon ratkaisun jälkeen, niin mulla oli semmoisia ajatuksia, että tää on turhaa. Jeesushan tietää jo mun tarpeet. Jeesus tuntee mun ajatukset. Ei ole mitään järkeä rukoilla. Tää on lapsellista. Tämmöisiä ajatuksia mulla oli. Mutta se henkilökohtaisen linkin avaaminen oli tosi tärkeetä. Mä saan tuntea nykyään Pyhän Hengen läsnäoloa joka päivä. Ja se, mä tunnen olevani johdatuksessa. Ja kaikki tämä, mitä mä oon saanut kokea, kertoo mulle vaan siitä, että mä elän ihmettä. Ehkä näihin sanoihin on hyvä päättää. Kiitos, Tako, kun olit vieraana. Ja jos joku haluaa lähestyä Jumalaa, niin Jumalan rakkaus odottaa häntä varmasti. Se on se toivo, joka meille on annettu. Kiitos. Joo, kiitos.